Tällainen on Suomen seuraava presidentti. Kai Göran Alexander Stubb tunnetaan kansainvälisissä piireissä sukkuloivana kielitaiturina. Stubb on ollut viimeiset vuodet poissa kotimaan politiikasta EU-yliopiston professorina Firenzessä. Hän on muun muassa kokoomuksen entinen puheenjohtaja, pääministeri, sori siitä, valtiovarainministeri, ulkoministeri ja meppi eli Euroopan parlamentaarikko. Stubb on pitkän linjan NATO-jäsenyyden kannattaja ja hän pitää vahvoja suhteita Yhdysvaltoihin tosi tärkeinä. Suomenruotsalainen Stubb harrastaa triatlonia ja muistaa kyllä aina kertoa, kuinka tärkeänä hän pitää terveellisiä elämäntapoja. Koulutukseltaan hän on tohtori ja sellaiseksi hän väitteli tietysti kansainvälisistä suhteista. Stubb käytti ehdokkaista eniten rahaa kampanjaansa ja sai taakseen tukea etenkin urheilumaailmasta ja yrittäjistä. Espoolaisen tulevan presidentin puoliso on juristi Suzanne Ines Stubb ja heillä on yhdessä kaksi aikuista lasta.